Siellä oli vauhti kohdallaan, mutta tekniikka teki tepposet. Olisi ollut helppo ajaa vielä, ettei niin olisi vaan pystynyt keskittämään ihan yhteen puhtaaseen kierrokseen ja tosiaan ottaa kaikki irti kalustosta. Kun kalusto tuntuu olevan nopea, niin tallikaveri just tuli sanoi, että harmi, että hän on lyönyt vetoa mun paalun paikan puolestaan. Potkurivalinta osui kohdalleen, joten Selio on luottavainen kisavauhdin suhteen. Nyt kotiyleisölle on tarjottava huippustartti ja liuta ohituksia. Varsinkin täällä varikon lähellä oleva kurvi niin antaa kisassa paljon mahdollisuuksia, koska siinä kun vähän tekee virheen, niin se menee pitkäksi ja toinen pystyy tiukalla ajolla sieltä sisäkautta ohi ja sitten tiukkaa kiihdyttämistä ja takana kuitenkin on tilaa ja lääniä ajaa ulkokauttakin ohi, että on kyllä tosi herkullinen rata niin kuin kilpailusuhteen ja moninainen, että kaikki on mahdollista, mutta kilpailu tietenkin on kova, että kaikki vetää maksimiin siellä, että ei se tule missään nimessä helppo olemaan, mutta pakkohan se yrittää. Paalupaikan valtasi Guido Cappellini. 8. lähtöruuto tarkoittaa Sami Selion kohdalta sitä, että voittaakseen tämän kotikisan häneltä vaaditaan aivan ehdotonta huippusuoritusta. Patu Leppälä, mitä ajatuksia 8. lähtöruutu herättää? Oi. Kamerat käyvät kuumina ja laiturilla on ahdasta. Päästäkää Mika väliin pikkasen. Mika Häkkisen ensimetrit Formula 1 veneen kyydissä saavat niin median kuin mestarin itsensäkin innostumaan. Totta kai siinä määrätty on hullu taun, koska siinä mennään älyttömän kovaa, mutta kun sitä on tehnyt lapsesta asti, tiedätkö sitä ajamista, niin siinä mielessä. Ensimmäinen kerta pääsin menemään tuommoiseen laitteeseen ja totta kai on muistoja Formula 1, niin totta kai se tuntuu, että se on shokkaavaa, mutta se on kyllä tuo määrätyn adrenaliinin pintaan, se on kyllä hieno fiilis. Suosittelen. Sami Selion ilme synkkenee itse kilpailun aikaa, jossa tuulen nopeiden kierrosten sijaan Seliö-tiimeineen joutuu pitämään kiirettä varikkopilttuussa. Moottori oikuttelee ja tie kuuden nopeimman joukkoon alkaa näyttää uhatulta. Kello käy armottomasti ja Seliö jää lopulta aikaajon seitsemänneksi. Helppoa ei ole MM-sarjan tämän hetken kärkikaksikollakaan. Jay Price ja Jonas Andersson jäävät kauas Seliön taakse. Sisu ja tietysti täytyy muistaa, että vaikka kuinka kovin harmittaa, niin moottoriurheilu ja ei nää vehkeä tiedä, onko kotikisassa vai kaukomailla vai missään. Että niin täällä kaikki on mahdollista, että ei se kuitenkaan me ei lähetä kuin Formula 1-autot peräjälkeen, vaan aika rinta rinnaa. Paalupaikan vie lopulta lajin legenda Guido Cappellini. Ja tässä lähetyksessä pärjäsivät. Joo, tuli kyllä vanha ajat mieleen kyllä ihan täysin. Tuo oli ihan uskomaton
kokemus ja tietysti se huippunopeus ja sinänsä on erittäin jännittävä, mutta sitten tietysti sit mitä tapahtuu siinä mutkassa, niin se on kyllä todellakin vanha ajat tulee mieleen, eli G-voimat menee tosi korkealle ja varmaan tuossakin semmoinen varmaan 7G:tä tulee, niin se kyllä tuntuu lihaksistossa ja niskalihaksissa, että ainoastaan se on tietysti se ero, että tietysti kun hidastaa vauhtia, niin se on eroa Formula 1, se on sokkava ykkös, kun jarruttaa, mutta kyllä tämä niin kuin G-voima, mikä tässä niin kuin syntyy, niin kyllä se on niin kuin, se on sokkaavaa kyllä. Se on kyllä, kun se tapahtuu niin pikaisesti, että sun pitää olla valmiina kropan kanssa, ettei sulla niin kuin lähde pääosu seinään. Niin kuin näkyy, Suomi on maailmanmestareita täynnä ja seuraavaksi maailmanmestari Janne Ahonen lähdössä maailmanmestari Sami Seljon kyytiin. Janne, sulla on kokemusta vauhdista ja nopeista vempeleistä aikaisemmin, mutta mitä ajatuksia herättää se, että nyt lähdet Formula 1-veneen kyytiin? No joo, onhan se oma juttunsa, että ei ole tuommoista todellakaan kokemusta, että ainoa veneily, mistä on kokemusta, niin lähinnä tuommoinen huviveneily, mutta ihan innolla ootan, että päästään vähän katsoa, mitä se näyttää. Fiilikset F1 Powerboat-kyydistä? Ihan mahtava laite. Kyllä toi mutkat oli huikeita, että se nyt suoraan kun menee, niin siinä ei ole niin, mutta toi mutka, niin kyllä siinä on uskomattomia voimia. Kyllä siinä niskoihin käy. Nämä on aika kovia poikia nämä kuskit. Kyllä ne on joo. Mahtava. No niin, siinä nähtiin kun Sami Seljo on toi maailmanmestarille kyytiä. Arjoa. I don't know, because the first time racing this race course, and it's a surprise and for all. Lahden visiitti Suomeen ei ole ensi vuonna 50 vuotta täyteen saavalle kuljettajalle ensimmäinen. Mies oli mukana jo Tampereella 10 vuotta sitten ja Helsingissä 2002 ja 2003. In this country the event is very good organized. I'm very happy to return in Finland. Lahti tuo MM-kalenteriin myös muutama vuoden tauon jälkeen makean veden kilpailun. Vesijärven 2 kilometrin mittainen rata tarjoaa siis uuden haasteen. Iso järven selkä saattaa luontoäidin toimista nimittäin tarjota kovatkin olosuhteet. It's not different, depend of the condition with the water, because you possible stay in one sea and have a flat, or stay in one lake and have a big rough and big wave. Is not is the same, depend of the condition with the water, not the sea or the lake. Kuluvan kauden päätavoite Capellinilla on himoitun 10. maailmanmestaruuden hankkiminen. Lopettamista 80-luvun puolivälistä saakka F1:ssä kilpailut kuski ei kuitenkaan vielä mieti. I don't know, depend of my condition. In case I have one good condition and I have a good sponsor and I have everything, the team and the boat in the good level for arrive for win, why stop? 56 osakilpailua voittaneen Capellinin kovin haasteja Lahdessa on maailmanmestari Sami Seljo. Pitkäaikaisen kilpakumppaninsa menestyneen F1-venekuski arvostaa korkealle. He's a very good driver because he's now is world champion and spend a lot of year in the water and have the good experience also for win again. Lahteen Capellini lähtee vasta MM-sarjan sieltä 8, 28 pistettä sarjan kärjessä ajavan Jay Pricein takaa. Lähtöpaikka tuli.
Sami Seliö oli hyvässä vauhdissa vielä aamun vapaissa harjoituksissaan. Siinä sessiossa tehdyllä ajallaan hän olisi päässyt paalupaikan ratkaisseeseen shootouttiin. Potkurivalinta osui kohdalleen, mutta tekniikka petti ja 8. lähtöruutu oli suomalaiselle valtava pettymys. Sami, lähtöruutu kotikisaan on 7. Mitä ajatuksia se herättää? No, ehkä niitä ei voi julkista telkkarissa. Ei, kyllä on todella pettynyt. Et just varsinkin tämä keli parani niin hienosti tähän toiseen aika-ajoon. Itse olin todella luottavainen ja keli oli niinku tehty mulle ja säädöt ja potkurit aamulla osoitti hyviä. Et aamulla otettiin ihan varman päälle ja ihan muutama kierros ja yksi nopea kierros ja aika tuli heti sieltä ja tiedettiin, että kaikki lähtee liikkumaan hyvin. Sitten tuli sit toisessa aikaa, jos oli vähän aallokkoa, mutta ei, me otettiin vaan varman päälle tuolla. Tai ensimmäisen aikaan loppu, toisessa vaihtiin potkurin, niin vähän varmisteltiin siinä, eikä se aikaa tullut. Ja sitten huomasin siinä aikaa lopulle, että koneesta yhtäkkiä niin katossa alatti, että se ei enää lähtenyt oikein laulamaan. Että 8000 kierrosta sen jälkeen loppui niin kuin vauhti ja etittiin vimmatusti vikaa ja vaihdettiin osia, mutta se vika ei korjaantunut. Ja toisen aikaan ajoin veri eka kierros ja huomasin, että vika on pois ja takas laituri ja lisää osien vaihtoon. Mutta valitettavasti onnetaan ei suosinut siinä, että olisi osunut se osa, mikä siellä nyt häiritsee tämän koneen toimintaa, niin kohdalle ja vaihdettu. Että todella mystinen vika ja vaikea ratkaista on tiimi. Totta kai ne löytää sen nyt, että se on ihan selvä tässä. Mutta tuossa lyhyellä aikavälillä tämän päivän aikaa, niin sitä ei vaan pystytty ratkaisemaan. Sanoit kuitenkin, että silloin kun vehkeet toimii, niin vauhtia löytyy. Eli kuitenkin rukkaseja ei ole vielä heitetty santaa. No ei tietenkään, että kyllähän tämä nyt aika matalaksi miehen vetää. Et tosiaan katsoa muut veti tuommoisessa kelissä, että olisi ollut helppo ajaa vielä, ettei niin olisi vaan pystynyt keskittymään ihan yhteen puhtaaseen kierrokseen ja tosiaan ottaa kaikki irti kalustosta. Ja kun kalusto tuntuu olevan nopea, niin tallikaveri just tuli sanoa, että harmi, että hän on se lyönyt veto mun paalun paikan puolestaan, tai ainakin ykköspaikasta en näiden kahden session jälkeen, mutta eipä se paljon lohduta, kun ollaan 7. lähtöruudussa, mutta ei mitään. Kaikki nyt keskitytään kisaan ja mitä ei ole hävittävää ja pistetään kaasupohjaa ja yritetään showta siellä ja pitää ehkä yleisöllekin vähän jännitettävä, että nouseeko sieltä vai ei. Et jos paalut lähtee ja paalulla ajaa kisa, niin ei se ole niin jännää kuin se, että yrittää nousta sieltä. Mutta ei mitään, mikäs tälle. Moottoriurheilu ja ei tässä pidä periksi antaa. Radassa on hyvin monenlaisia mutkia, minkälaiset paikat se tarjoaa ohittamiseen. On joo, ihan mielenkiintoisia. Varmaan, että sitä varsinkin täällä varikon lähellä oleva kurvi niin antaa kisassa paljon mahdollisuuksia, koska siinä kun vähän tekee virheen, niin se menee pitkäksi ja toinen pystyy tiukalla ajolla sieltä sisäkautta ohi ja sitten tiukkaa kiihdyttämistä. Ja takana kuitenkin on tilaa ja lääniä ajaa ulkokauttakin ohi. Että on kyllä tosi herkullinen rata niin kuin kilpailusuhteen ja moninainen. Että kaikki on mahdollista, mutta kilpailu tietenkin on kova. Että kaikki vetää maksimiin siellä, että ei se tule missään nimessä helppo olemaan. Mutta pakkohan se on yrittää. Helppoa ei ollut sarjan kärkimies Jay Priceillakaan. Tekniikkaongelmat pudottivat hänet ruutuun 18. Team Abu Dhabin panos oli vahva. Tani Al-Kamsi ajoi kolmosruutuun ja tallikaveri Ahmad Al-Hameli valtasi lähtöruudun 2. Paalupaikan otti lajin elävä legenda Guido Cappellini. The body work very very good, perfect. Engine also, and I have. This is the fruit of the lot of work in these months for prepare this race and also the race in Russia next week. Veneen aiheuttamat nosteet ottaa huomioon, että kovin läheltä kilpakumppania ei voi mennä, ei voi ajaa takana kovin lähellä eikä vieressä kovin lähellä. Muuten lähdetään voltteihin ja kelihän on tänään sellainen, että voltteja voidaan muutenkin odottaa. Se näyttää juuri siitä, katsotaan Venetikin lähtölaiturissa, että tuo tuuli painaa tuolta sivuttain. Siellä on keltainen lippu, eli tarkoittaa sitä, että lähtö on kohta tapahtumassa. Eli lähtöhän tapahtuu sammutetun koneen ja siinä pitää olla herkkänä erittäin monella tavalla. Ja tuo lähtölaiturin ajaminenkin on ollut erittäin tarkkaa puuhaa. Se on juuri näin, että miten tämän koneen sammuttaa lähtölaiturin tullessa, niin se vaikuttaa sen starttaamiseen. Ja siinä on tietysti oma taktiikkansa ja tekniikka, jokainen tekee sitä omalla parhaalla tavallaan, mutta se on tärkeintä se, että silloin kun se kone starttaa, se lähtee saman tien, se otetaan kaasu painetaan salaman nopeasti pohjaan, että se saa semmoisen nopean startin, mutta se on, että siinä on eroja kuljettajilla, että jokaisella on oma taktiikkansa. Millainen lähtijä Sami on? Sami on tähän asti ollut kyllä hyvä. Mutta vaikea tähän arvioida sitä, kun mä oon katsottu aikaisempia kilpailuja. Viime kilpailussa hän jäi pussiin sinne, kun lähti sieltä keskipaikalta.
kun tässä on niinku kyllä niinku onneksi tilaa tuolla ensimmäisen suoran jälkeen reunalla, että jos vaan pääsee niinku sinne viiden parhaan joukkoon, niin siitä on hyvä lähteä rakentamaan, koska ensimmäisen kierroksen aikana pitää yrittää hakea mahdollisimman hyvä paikka. Katsokaa näitä lippuja. Täällä on todella kova tuuli. Ja näyttää siltä, että lähdetään itse asiassa, ei lähdetä paikaltaan, vaan lähdetään silloin tämmöiseltä lentävältä lähdöltä, koska nyt nämä venet lähtee liikkeelle, joka on sinänsä erikoista. Voi olla tähän johtuen tästä tuulesta näyttää siltä, että nyt mennään, lähdetään liikkeelle ja lähdetään niin sanotusti baseball-tilanteesta. Eli keli pakottaa siihen, että lähdetään tosiaan tuollaista ajon muodostelmasta. Veneet otetaan tuolle radalle ja sitten kun vihreä lippu liehuu, niin sitten otetaan lentävä lähtö ja se tarjoaa jälleen uuden elementin tähän kisaan. Tämä on todella haastava päivä Samille, koska silloin kun lähdetään tälleen peräkkäin, niin sun on vaikeampi ottaa semmoista ohitustilanteeseen, koska kaikki on kuitenkin, kun siis kuuskuljettaja on siinä edellä, niin siitä on vaikea lähteä yhtäkkiä niin kuin rynnistämään niitä muiden ohi, koska kaikilla on kuitenkin, ketkä edessä ovat, niillä on parempi vauhti ja ne ovat jo metreissä useita satoja metriä edellä. Capellini, Alhameli, Alkamsi, David Trask, Francesco Cantando, Philip Schiap. Siinä ne kuusi miestä, jotka ovat Sami Seljon edellä. Sami Seljo siis punavalkoisella Baban veneellä numerona 1, luonnollisesti niin kuin maailmanmestarille kuuluukin. Ja hänet erottaa tälle kaveri Massimo Roggierosta sillä, että Samilla on keltaiset peilit tuossa veneessään. Guido Capellini, punavalkoinen numero 74, Alhameli numero 6, Alkamsi numero 5, David Traskilla tuollainen valkokeltainen vene numero 4, Francesco Cantando. Sinirtävä numero 24, Philip Schiap, sitten numero 9, Sami Seljö numero 1. Siinä nämä kärkikuljettajat, joita kannattaa ehdottomasti seurata. Massimo Roggiero, Samin tallikaveri, lähtee paikalta 12 tähän kisaan. Ja vaikka vedetään tällainen lämmittelyvauhtia tämä kierros, niin aallokko on jo saman tien melkomoinen. Kyllä näyttää siltä, että tuo satama kun lähestytään, niin mennään tuonne tuommoiseen niin sanottuun keltaiselle tai tuohon punaiselle puolelle, mikä yleensä edessä käännytään, niin siinä on kaikkein sellainen tasaisin kohta, että sinne tuuli ei pääse vaikuttaa. Heti kun tullaan tuolta sataman sisältä ulos, siellä on oikeasti tosi kovat laineet. Kyllä tänään on kyllä kuljettajat ja veneet kovilla. Yksi mies, joka oli erittäin kovilla oikeastaan perjantain ja lauantaina, on MM-sarjan johtava Jay Price. Miehellä ei tekniikka pelannut lainkaan. Ja hän on tosiaan MM-sarjan kärjessä, mutta lähtee tähän kilpailuun vastaruudusta 18. Ja sieltä on erittäin vaikea nousta tuonne kärkisijoille ja pistepaikoille. Ja tämä omalta osaltaan varmasti tulee tämän kisan jälkeen tuota MM-sarjaa tasoittamaan. Sami Seljöllä pisteitä 12, eli 23 pinnaa on takamatkaa Jay Priceen. Ja baseball on radalla, eli tässä järjestäjät katsovat, että nyt ei ole turvallista lähteä vieläkään. Kyllä näyttää siltä, niin kuin kun se tarkoittaa kentälippu ylhäällä, mutta Alhameli hakee hyvää lähtöpaikkaa siihen Capellinin rinnalle. Sieltä tulevat myös Alkamsi ja Trask hieman perässä. Ja nyt on aika mielenkiintoinen tilanne. Lähdetäänkö tästä sitten, kun seuraavan kerran tuonne isolle suoralle mennään, niin lähdetäänkö sitten jo kisaan? Capellini, Alhameli, Alkamsi, Trask siinä siis. Neljän kärki. Ja Sami ajattelin jostain syystä tähän edellä olevaan pienen raon. En tiedä mitä hakee sillä, mutta kyllä olisi tärkeää olla tuossa ihan kannassa kiinni, että pääsi ottamaan muutaman sijaan sinne heti lähdössä. Nyt vihreä lippu ja startti tapahtuu ja näin. Hevosvoimat pauhaavat Lahden Vesijärvellä ja nyt mennään täysillä. Guido Capellini paahtaa kärkipaikalla. Ahmad Alhameli ja Tani Alkamsi käyvät kovaa kisaa kakkospaikasta ja siinä Sami Seljö menee pitkäksi tuo mutka. Tuleeko sieltä takaa sitten Philip Deserten ohi? Ja Francesco Cantando lähestyy Capelliniä ja menee ohi sieltä sisäkautta. Samilla näyttää olevan jonkinlaisia ongelmia, nimittäin Deserten taitaa hänestä mennä ohi. Kyllä. Ja Francesco Cantando on ottanut aivan huikean startin. Mies lähti viitosruudusta ja on nyt toisena, eli italialaisilla kaksoisjohto siellä. Ja ahdistelee Capellinia tosi kovasti. Abu Dhabin miehet menettivät sijoja, samoin Trask. Eli Italian pojat, Capellini ja Cantando tulevat, ja siinä näkyy, miten Cantando vene pomppii ja on hurja. Nyt lähtee Cantando! Cantando lähtee ilmaan, ja siinä kisan ensimmäinen voltti. Ensimmäisellä varsinaisella kisakierroksella Francesco Cantando hakee täyttä ohituspaikkaa Capellinista.
ja lähtee ympäri. Ja keltaiset liput tulee saman keltaiset tien. Liput, Cantando näyttää olevan paikkaan. Kunnossa. Näyttää olevan kunnossa, mutta mistä tulee Sami? Tässä menee selostamon ohi, menee kaksikin kiinalaistiimin venettä ennen Sami Seliötä. Sitten tulee Katarin tiimin veneet ja Ruotsin tiimin vene. Missä on Sami? Missä on Sami Seliö? Sami tulee todella kaukana. Sami tulee todella kaukana. Onko pudonnut jonnekin kymmenennen sijan tienoille? On Samilla on nyt ongelmia, mutta Francesco Cantando, hänen kisansa loppui siihen. Ja kyllä tämmöiset kymmenisen kuljettajaa on Samin edellä. Capellini sitten... Siinä tulee Sami meitä kirjoistamme ohi. Capellini on... kärjessä sitten Abu Dhabin miehet, neljäntenä Trask. Ja Sami näyttää olevan niin... Noin 12-13, eli nyt on jotain ongelmia Sami Seliöllä. Heti tuossa startissa Philippe Desertin ensimmäisessä kisamutkissa meni ohi, mutta Francesco Cantando tarjosi heti draamaa tähän kisan kärkeen. Ensimmäinen varsinainen kisakierros ei ehdi täyttyä, kun tässä lähtee. Capellinin takaa laineesta, wow. Hurjan näköinen voi. Onneksi kääntyi oikein päin siinä, näkee, että mies ei muuten pikkasen sanonut, että oli puistelee päättää, siinä on päähän ehkä iskuja, mutta että kyllä hurjan näköinen lento on sivuttain lentää, wow. Mennään ympäri, mennään oikeastaan... 360 akselinsa ympäri pyörittää ja sitten tulee oikein päin. Kierteellä. Nyt on tässä lajissa nähty kaikkea. Näin lähtee aosta ympäri. Ja Capellini oli aivan lähellä lähteä samalla lailla ympäri. Ja ihan tosi lähelle, ettei mennyt Capellinin päälle vielä. Se olisi ollut hurja tilanne. Tämä voltti tapahtui aivan tässä meidän selostamomme edessä mutkassa, jonka näemme parhaiten. Ja kyllä oli hurjan näköinen keikaus, mutta Cantando ei ole moksiskaan näin. Terveiset siinä suomalaisille. Ja tässä näkee sen, että kyllä tuo niin kuin sanottu turvajärjestelmä tuossa nykypäivänä veneessä, niin tuohon ohjaamo on semmoinen, se on vahvennettu ohjaamo niin moninkertaisesti aikaisempiin verrattuna. Ja sitten tämä airbag, mikä näkyy tämmöinen keltainen pallo siinä veneen yläpuolella, niin se oli auennut heti. Että eli jos vaikka mies olisi mennyt alaspäin, niin jos tämä vene olisi kääntynyt oikein päin, että turvajärjestelmä toimii hyvin näissä veneissä. Ja tuo ohjaamohan on myös varsin vahvaa tekoa, niin kuin näkyy. Vauhtia on varmasti sellaiset parisataa tuohon, kun mutkaan tullaan ja siitä lähdetään ympäri. Siinä ei kuljettaja ehdi tehdä käytännössä mitään. Kerkeekö siinä edes huomata, että nyt mennään ennen kuin ollaan jo tultu takaisin veteen? Siinä ei kerkeä muuta kuin pidättää hengityksen ensimmäisenä. Tai se, että jos menee ympäri ja tosiaan joutuu sinne veden varaan, niin ensimmäisenä se, että vedetään vain henkeä sisään ja odotetaan, mitä tapahtuu. Sitten kun jos on tullut veden alle, niin hengitys on valmis pidätettynä. Baseballin takana ei muuten nyt ajettu koko kierrosta, eli juuri tämän radan kohta, missä Cantando veneen raato on ja mistä se hinataan pois, niin sen nyt venepakka jättää kiertämättä. Eli mennään hieman lyhennettyllä radalla tämä baseboat-kierros, mutta nyt olisi mielenkiintoista tietää, mikä on Samilla ollut ongelmana. Ja nyt kun tuonne järvelle taas katsoo, niin Samin sijoitus on palautettu. Kyllä, koska tässä ei ajettu ensimmäistäkään täyttä kierrosta, niin se lähdetään siitä aikaisemman edellisen täyden kierroksen järjestykseen. Eli Sami on tällä hetkellä omalla paikallaan siellä, niin kuin oli ennen starttia. Ja tuon Cantando kuperkeikan turvin Sami Seliö nousee nyt kuudennelle sijalle. Ja jälleen tämä klassinen lause, kenellekään emme toivo epäonnea, mutta Sami Seliö hyötyi. Voidaan sanoa noin 5-6 sijaa tästä Cantandon kuperkeikasta. Kyllä, ja koska aikaisemmin oli niin takana siellä, että nyt pääsi takaisin omalle paikalle, että nyt tuossa taas sitten, no toivon mukaan siinä ei ole mitään tämmöistä teknistä vikaa, että minkä takia hän sitten jättäytyy niin taakse, että onko sitten veneessä semmoinen balanssi tai jotain tätä tyyliä, mutta ensimmäinen niin kuin tämmöinen lähes ajettu kierros näytti kyllä huonolle. Tässä vielä nähdään, Capellini on lähteä nyt, ja sitten lähtee Cantando, ja siitä... Siinä ei mies muuttuu matkustajaksi, ei kerkeä tekee mitään sen ensimmäisen pompun jälkeen. Missä Patu se oli, kun sinä vetäisit sen 1,5 volttia? Chalonissa Ranskassa vuonna 1997. Silloin se oli, tietysti keli oli paljon tasaisempi. Ja tässä tämä, kun me silloin lensi ympäri, keli oli tasainen kova tuuli alle, heitti veneen yläkautta ympäri. Mutta tässä tämä, minkä takia se lähtee, on se, että se lähtee tulee vähän sivuttaen lentää. Tuossa kohtaa on sivutuuli. Ja kun se hyppää tuolle laineesta niin korkealle, tuommoinen katamaraan, niin se on tasainen pohja. Se saa sen sivutuulen sinne alle ja siitä se sivutuuli heitti sen veneen ympäri. Eli tuuli ei todellakaan ole mikään pikkutekijä tässä lajissa. Tässä vielä herkutellaan tällä... Siinä näkee, että tuuli lähtee kääntämään sitä saman tien. Sitten toinen kerran, kun osuu tuo ponttuinen takapää tuohon pintaan, siitä pomppaa uudestaan ja sitten mentiin. On tämä hurjaa leikkiä tämä F1 Powerboat. Ei voi muuta sanoa.
tarvitse kuin no, kerran katsoa tuollainen voltti, että huhuja. Tämä on kovien poikien homma, johon. Täällä yksi naiskuljettajakin, Marit Strömöi Norjasta, ajamassa tuolla sijoilla ynnä muut. Hän lähti tähän kisään ruudusta 13 ja nousee nyt tietysti yhden sijaan myös tämän Cantandon kuperkeikan takia. Välimatkaa on taas hieman ja nytkö lähdetään jälleen. Ja lähtö tapahtuu. Lähtö tapahtuu ja tuo tiukka vasen mutka ja siinä Alhameli hakee heti ensimmäistä ohituspaikkaa, ajaa selvästi pitkäksi. Sami Seljo tulee vetää ulkoa, ei pääse Schiappin ohi. Schiapp haadistelee David Traskia ja tavoittelee sijaan 4. Sami Seljo kuudentena. Capellini, Alhameli, Alkamsi, Trask, Schiapp, Seljo. Seljo tällä hetkellä tosiaan kuudentena. 5,2 sekuntia tuli heti eroa tässä lähtökiihdytyksessä Guido Capelliniin ja nyt vedetään tuolla pitkään suoraa Lahden Vesijärvellä ja Alhameli on todella hyvin Guido Capellinin kannassa ja hakeeko ohituspaikkaa heti samalla toisella varsinaisella kisakierroksella, joutuu siinä selkeästi leveäksi. Nyt tullaan tuohon samaan kääntöpojuun, mistä Cantando veti voltit ja Capellininkin venekkä ilmassa ja Alhameli leikkaa vene kiinni melkein ja Capellinin päällä. Alhamelin vene käy myös ilmassa, erittäin suurta draamaa heti tässä alkukierroksilla. Alhameli oli lähteä siinä volttiin, mutta samalla hetkellä sai sitten trimmattua. Ja Sami Seljo pistää siinä Filip Schiappille kampoihin ja nousee yhden sijan. Loistava ohitus radalla, jolla on... Oi, nyt tulee Schiapp ohi uudestaan. Nyt tulee Schiapp ohi uudestaan radalla, jolla... Ohittaminen piti olla vaikea ja Sami hakee sieltä ulkoa ohituspaikkaa. Pidä nyt Sami ajolinja. Älä päästä Schiappia enää sieltä tulemaan. Sami Seljo ottaa viidennen paikan. Mennään tuolla pitkään suoraan jälleen. Ja Schiappi on aivan Samin vieressä siellä takasuoralla. Hurjaa on kaksintaistelu. Sami pitää paikkansa, kiilaa siihen loistavasti Schiappin eteen tuossa tiukassa vasemmassa mutkassa ja lähtee seuraavaksi ahdistamaan David Traskia, mutta Filip Schiapp ei päästä helpolla ja oli Schiappin vene muuten lähteä nyt ilmaan. Samilla on hyvä vauhtitus takasuoralla, kyllä näkee, että vene kiihtyy hyvin pojuutella. Guido Capellini kärjessä, Ahmad Alhameli toisena, Tani Alkamsi kolmantena, Abu Dhabin miehet siis punaisilla veneillään. Kahdessa ensimmäisessä kisassa Abu Dhabin veneet olivat valkoisia, mutta nyt on uusi tummanpunainen, punaharmaa väritys tullut. Ja Sami tulee neljätenä, ohittaa David Traskikin. Loistavaa Sami Seljo, aivan huikea on Sami Seljo starttia täällä. Yleisö hurraa, kun suomalaiset nousevat Seljo neljäntenä. Radalla, jolla ohittaminen piti olla vaikeaa. Lajissa, jossa ohittaminen on käytännössä mahdotonta, Sami Seljo näyttää kaikille, että turhaa puhetta täältä tullaan. Sami on sanonut koko tämän viikon, että hän haluaa voittaa kotikisan. Mestaruudella ei ole enää niin merkitystä. Voitto pitää Suomessa saada. Ja siihen malliin Sami Seljo on ajamassa. Hän aikoo lunastaa nämä puheet. Hän aikoo taistella kynsinä hampain voitosta. Guido Capellini kärjessä, Seljo siis neljäntenä, 9,5 sekuntia kärkeen matkaa Seljöllä, 45 kierrosta jäljellä. Ja kyllähän, no, kisa on ajettu oikein niin kuin kunnon kilvanajoa, muutama kierros ja valtavaa draamaa on jo nähty. Alhameli oli tuossa muutama kierros sitten lähteä ohittamaan Capellinia, mutta vene pomppasi ilmaan jo. Se oli selkeästi, sieltä näkyi metrikaupalla raitista ilmaa veneen pohjan ja vedenpinnan välissä. Juuri hän sai trimmattua sitten veneen siihen kuntoon, että pysyi tuossa vedenpinnassa kiinni. David Trask ei pysty vastaamaan läheskään Seljon vauhtiin. Hän on jäänyt jo heti tuollaiset viitisen sekuntia. Hyvin lähtee Samille vene kurvista tuosta kiihtymään, että nyt kun siitä keltaisen pojan jälkeen lähtee kanssa. Mutta tässä näkee sen, että nyt kilpailun aikana, kun ajattu tässä rataa, kun nämä veneet koko ajan kulkee sitä rataa, niin se pikkasen tekee, tasoittaa sitä isompaa lainekkoa, koska veneiden omata potkurin virta ja tämä lainekko halkaisee, tekee sen laineen semmoiset tasaisemmaksi, että siinä ei ole semmoisia isompia möykkyjä. Ja nyt näkee sen, että Sami on aavistuksen saavuttanut tätä kärkiä ehkä. Kyllä, sen näkeehän sen nyt silmälläkin. Äsken oli noin 10 sekuntia pari kierrosta sitten, nyt eroa 6,89 ja kärkikolmikko Capellini, Alhameli, Alkamsi on 3 sekunnin sisällä. Tämä tulee Capellini jälleen tähän käännökseen. Takana tulee Alhameli numerolla 6 ja Tani Alkamsi, rajuotteinen tallikaveri numerolla 5 oli siellä sisäkurvissa. Sami saavuttaa koko ajan. Sami ottaa kiinni todella hyvin tätä Abu Dhabin kaksikkoa ja samalla myös Guido Capellinia. Ja näin tapahtuu myös ensimmäiset kierroksella ohittamiset. Ja siinä, mitä nyt tapahtuu? Capellini on todella suurissa vaikeuksissa. Alkamsi tulee hyvin tuosta sisämutkasta, mutta Alhameli saa nyt sisäkurvin, sisäajolinjan tähän mutkaan ja nyt mennään tuolle. Nyt on kaksi Abu Dhabin venettä, Capellin molemmissa peilissä. Nyt pitää kyllä olla tarkkana, että kuka menee miltäkin puolelta ohi.
vai meneekö mistään? Meneekö mistään? Vanha kettu Guido Capellini pitää oman paikkansa, mutta hyvin taistelevat siinä Abu Dhabin miehet. Ja jälleen on toinen veneestä lähteä ilmaan. Ja kyllähän tämä kärkikolmikon taistelu, se auttaa Seliötä. Seli on nimittäin enää 4,5 sekunnin päässä Guido Capellinista. Ja saavuttaa siinä kolmantena olevaa venettä. Saavuttanut jo melkein 50 metriä. Takasuoralla tulee kaikki melkein samassa nivussa. Ja tässähän tuo etäisyys toisiin veneisiin, se on se, mikä ratkaisee myös erittäin paljon, että mistä pystyy lähtemään ohitukseen. Guido Capellini pitää hyvin omat ajolinjansa. Kun Sami melkein lähestyy 4.3. tilaa siinä numerolla 6. Al-Kamsi on mennyt ohi Al-Hamelista, ja näin Samilla on Ahmad Al-Hameli kiikarissa. Sitten siinä kiikarissaan seuraavana. Al-Kamsi, todella rajuotteinen Abu Dhabin mies, ahdistaa siinä Capellinin, siinä vilahtaa Seliökin. Ja kyllähän Sami hyötyi selvästi tästä, että tämä kärkikolmikko joutui ajamaan niin paljon toisiaan vastaan. Ja Seliöllä oli puhdasta vettä edessä ja hän pystyi sitten ottamaan noin 10 sekunnin ero kiinni. Ja ohittaa Altani. Ei vaan takaisin menivät, takaisin vaihtosijoitus takaisin. Siellä on jäsenten väliset Team Abu Dhabissa menossa. Verrataan näitä Abu Dhabin kavereita, Al-Kamsia ja Al-Hamelia. Molemmat erittäin nopeita, kalusto huippu kunnossa, mutta sinä, Patu, pidät Al-Hamelista enemmän kuljettajana. Täytyy sanoa, että tämä on tämmöinen tulevaisuuden kyky. Kun juttelin Scott Kilmanin kanssa, mikä on tiimimanageri heille, sanoi, että tämä on paras kuljettaja, mitä ikinä on tullut arvimaista. Eli tässä näkee sen, että nyt on jo ohitetaan kierroksella. Tässä on Bob Traski, joka ohittaa numerolla 3. Capellini ohittaa hänet. Ei vaan Capellini menee tässä, Capellinin tiimikaveri, mikä tossa ei tässä taas. Korsanovski, jälleen tulee Abu Dhabin miehet siinä rinnan. Ja tullaan tuohon tiukkaan. Tai loivaan oikeaan, sen jälkeen tiukka ja vasen. Sami hyötyy tästä tilanteesta. Sami tulee nyt aivan siihen Abu Dhabin veneiden kantaan. Hän on juuri kuvan ulkopuolella. Siinä menee Al-Kamsi. Al-Hameli ja Sami joutuu tuonne ulkolinjaan, mutta saanee tähän seuraavaan oikeaan sisälinjan. Pystyykö hyödyntämään? Onko ero tarpeeksi pieni? Ei ole. Al-Hameli sulkee oven hyvin. Sami on aivan siinä. Selvästi näkee, että Samilla on parempi vauhti tällä hetkellä. Ja alle puoli sekuntia on ero. Capellini ja Al-Kamsi tulee todella kovaa. Ja siinä tulevat nyt Korsanjovski ja Trask. Bob Trask nimenomaan häiritsemään. Ja on tämä aivan hurja. Onneksi jäävät tuonne ulkoradalle, että antavat selvästi hyvin tietää. Kyllä kunnit saa ihan rauhallisesti sen oma kilpailua. Ja siinä varmasti olisi illalla Capellini voinut hieman tiimikaveri Korsanjovskia käydä ojentamassa, että et sitten antanut tietä, jos ei olisi Korsanjovski tuossa antanut tilaa. Al-Hameli on selkeästi nyt jäänyt tuosta kärkikaksikosta syystä hieman taaksepäin. On tässä kierroksella ohitettavien kanssa pikkuinen ongelma. Kyllä, siinä hän menee juuri Korsanovskista ohitse. Näin tulee kohta Sami Seliö. Meni siinä, ohitti Korsanovskin. 41 kierrosta on matkaa maaliin. 6,7 sekuntia on Sami Seliön ero kärkeen. Ja tuolla takasuoralla mennään Guido Capellinin johdossa, Tani Al-Kamsi toisena alle sekunnin päässä siinä. Nyt Al-Hameli ottaa hyvin tallikaveriaan kiinni, hän on näistä veneistä tuo takimainen. Ja pystyykö peräti hakemaan ohituspaikkaa? Ei, hän joutuu ulkolinjaan. Ja jälleen tullaan Kootis selostamaan ja jälleen tulee näitä kierroksella ohitettavia tässä eteen. Capellini on hyvä balanssi veneessä, että hän ajaa tuollaisella tasaisella linjalla niin silleen, että vene kulkee kuitenkin hyvin niin, että keula ei ole ylällä. Ja se tarkoittaa tietenkin silloin sitä, että silloin kun tulee tämmöisiä hyppyjä tulee, niin se vene hyppää tasaisesti, ei keula pystyssä. Ja siellä Jay Price on sekoittaa kärjepakka ja siinä on. Etukulmassa on selkeä arpi veneessä. Osumia on tullut. Korsanovskilla myös ongelmia, tuleeko nyt uusinta tuosta tilanteesta. Jay Price on siinä kierroksella ohitettuna jo. Osuu Korsanovskin perään, kyllä. Ajaa päälle suoraan, takapäin tulee ajaa päälle. Ja joutuu menemään pojun väärältä puolelta. Ja mitä se sääntöjen mukaan tarkoittaa? Siinä tapahtuu kyllä sille, että siinä tapahtuu disqualification, eli se hylätään kilpailusta. Eli Jay Price jää tämän kisan jälkeen 35 pisteeseen MM-sarjan johtaja. No, hänen viikonloppunsahan meni oikeastaan pilalle jo perjantaina, kun hän ensimmäisen kerran osui Bob Traskiin vapaissa harjoituksissa. Ja aikaa, jossa mies ei saanut myöskään kunnon vauhtia päälle. Guido Capellini, Tani Al-Kamsi. Ja nyt on Sami Al-Kamsi siinä tuntumassa ohittamassa, että kierroksella ohitettava on siinä. Siinä kaksi kierroksella ohitettavaa välissä. Hänen ja Al-Hamelin välissä nimenomaan. Seliö siis neljäntenä. Jay Price oli tuossa tulosliuskassa viidentenä, mutta se ei pidä paikkaansa. Eli nämä kaikki kuljettajat ovat yhtä sijaa ylempänä.
Francesco Cantandolta olemme saaneet kommentit tuolta varikolta. Pettynyt mies. Kaikki on kunnossa. Näin fyysisesti. Show must go on. Siinä oli Francesco Cantandon viesti. Eli ei jäädä tulee makamaan. Nyt nautitaan showsta. Ja sitä meille tarjoaa Sami Seliö neljännellä sijalla. Hän on noussut siis kolme sijaa lähtöruudukosta ajamalla ohi Filip Chiappista ja David Traskista. Francesco Cantandohan veti sitten ensimmäisellä kierroksella, ensimmäisellä varsinaisella täysillä ajatulla kierroksella kunnon voltin. Ja Sami nyt rupeaa taas pikkasen päässyt kierroksella ohittavista niin eroon, ja nyt pääsee niin itse ajamaan tuommoista omaa ajoa vapaassa vedessä, ja selvästi hän sitten niin vauhti rupeaa nousemaan sen jälkeen, että jos kierroksella ohittavissa meni pikkasen aikaa, että siinä vähän jäi taaksepäin. Ja tällä hetkellä muuten tilanne on jollakin tavalla tasoittunut, koska kun katsoo noita veneitä ja tuota laineekkoa, niin selvästikin toi niin sanottu potkuriten potkurivirta. Ja nyt kelluu tässä selostamamme edessä David Trask, numerolla 4. Australialaisella ongelmia veneen kanssa, kuomu auki ja hän joutuu keskeyttämään. Se ei Sami Seliötä auta muuta kuin sillä, että yksi ahdistelija takana vähemmän. Ja tää on onneksi semmos paikassa, että tuuli painaa tätä venettä tuohon rantaan sillä tavalla, että se ei pitäisi mennä tuohon radalle, että siitä ei tule keltaista lippua eikä keltaista baseballtia radalle. Eli nyt päästään kunnolla jatkamaan menoa ilman häiriöitä. Traskin vene haetaan sieltä pois. Kuvissa Sami Seliö, Sami on neljännellä sijalla. Se on noin, ja on noin 50 metriä ero. Ajaa koko ajan kiinni. Ajaa takaa Ahmed Al-Hamelia. Saman tien kun Hamelin ja Seliön välissä ei ole kierroksella ohitettavia kuljettajia, niin Sami on selkeästi nopeampi. Ja nyt vedetään tuolla pitkää tuota lähtösuoraa. Ja Sami on niin kaukana Al-Hamelista, että ei ohitukseen pysty. Ja kuvissa oli äsken Capellinin tiimimanager Attilio Doncelli. Mukava mies kaikin puolin. Kyllä, kyllä. Ja on niin kuin aivot tämän tiimin takana. Hän on aivot. Guido Capellini on kroppa, joka sitten kuljettaa tuota laitetta. Käskee venettä ja hyvin käskeekin, koska selvästi nyt niin kuin näkee toi tilanne on siltä osin tasoittunut, että nyt pystyy ajamaan. Mutta toisaalta tässä kun näkee Al-Thani numerolla 5 on saavuttanut. Al-Kamsi on saavuttanut hieman Guidoa, mutta Guido selvästikin. Nyt saa jo Sami, nyt on Samilla Sami ongelmia. Kiinni, mies ajaa väärältä puolta, mutta tietää, että hylkäys seuraa ajoa takaisin, kiertää poijun. Siinä oli, oli lähetä pitää, ilmeisesti vene hyppäsi ja leikkasi kiinni. Ja sen jälkeen oltiin menossa poijun väärältä puolelta, mutta pelimies tietää tämän pieni koukkaus sieltä ja ero Al-Hameliin venähtää heti. Tässä tulee sen 9 sekuntia. Tässä Sami, ilmassahan siinä ollaan. Kyllä, ja leikkaa kiinni. Silloin oli tosi lähellä samalla tavalla mennä kuin Francis Cantandolta, mutta sai vedettyä veden oikeinpäin. Ja kun tietää, että siitä seuraa hylkäys, niin kääntyy ympäri ja kiertää poijun. Samalla tavalla vähän kuin slalomissa, että kun kepi menee väärältä puolelta, niin silloin hylätään. Tässä on sama tilanne. Tapahtumia riittää F1 Powerboatin kauden kolmannessa osakilpailussa Lahden Vesijärvellä. Sami Seliö kuitenkin pystyy pitämään tuon oman paikkansa neljäntenä. Pierre Lundin on noussut viidenneksi, mutta noin 7 sekuntia on kuitenkin hänen ja Sami Seliön ero, joten suurta vahinkoa tuossa ei päässyt käymään. Numero 31 on seuraava keskeyttäjä, hän on Marit Strömöi Norjasta. Ja ainoastaan tässä, että Sami leikkasi niin paljon kiinni, että nyt tuli tosi iso käppi tähän Al-Hameliin, että kyllä nyt joutuu tekemään taas entistä enemmän hartiavoimin töitä, kun siellä keskeyttää numero 31. Kyllä Marit Strömöi kelluu siellä. No, yhdellä kierroksella heti sekunti tuota eroa kiinni Al-Hameliin, kun Capellini ja Al-Khamsi ajavat todella tiukkaa kisaa tuolla ja jälleen mennään tuohon loivaan oikeaan. Guido on ottamassa siinä sisälinjaa ja pystyy pitämään oman paikkansa, mutta nyt tulee Al-Khamsi sitten sisämutkasta ja tulee ohi. Al-Khamsi ottaa kärkipaikan kuvan ulkopuolelta, tällainen kerrotakoon. Nyt ohjaaja herätys. Siellä taistellaan kärkipaikasta ja Tani Al-Khamsi myös ottaa sen. Ja me lähtee tuonne pitkälle suoralle ja pitää paikkansa. Siinä näkee kuvissa sama asia. Vai pystyykö Capellini sittenkin kuittaamaan? Kyllä pystyy. Tässä tulee Capellini, hän on edelleen kärjessä. On, kyllä, ottanut oman paikkansa otti takaisin. Al-Khamsi kävi jo etupuolella. Hän kävi selkeästi pari veneen mittaa edellä, mutta Capellini pystyy sitten seuraavassa mutkassa ja seuraavalla suoralla mutkasta lähdettäessä ottamaan oman paikkansa. Keltaiset liput tulevat jälleen, onkohan se tuo Maris Strömöin keskeytyksen takia. Tämähän on Samille sikäli hyvä tilanne, että näin Sami saa Al-Hamelin täysin kiinni. Kyllä, ja nyt kun tulee uusi startti, nyt pitäisi olla todella hereillä, että saisi otettua Al-Khamsin poimittua siinä heti ja sitten pääsisi saamaan kilpailuun muiden kanssa, Capellinin ja Al-Hamelin kanssa.
taistelemaan voitosta siis pyritään. Marist Strömöi haetaan vene uppoa. Siellä on reikä veneessä ja siitä johtuu tämä keskeyttäminen. Nyt näyttää siltä, että vene rupeaa uppoamaan ja sitä haeta pois. Eli tuliko tiimille sukelluskeikka illaksi? Kyllä, siitä näyttää. Kukaan joutuu kastelemaan itse tuolla rannassa. No, se on hyvä, että jotkin muutkin pistävät itseään likoon kirjaimellisesti kuin nämä kuljettajat. Mitä paljon muuten kuljettaja kastuu veneessä? No ei sanota näin, että silloin jos ei mene millään tavalla ympäri ja pysy niin tässäkin tapauksessa ihan kuivia lahjoja tulla, että ei sieltä tule vettä sisälle. Kun tässäkin näkee tuo David Raskin ohjaamo on just sen kaltainen, että sieltähän ei tule vettä tuohon esimerkiksi noista veneiden muista laineista, niin ei tule ohjaamoon sisälle vettä. Ainoastaan siinä tapauksessa, jos vene menee ympäri, niin silloinhan totta kai kaikki näiden reijistä tulee sitä vettä niin paljon, että silloin se täytyy vedellä. Marit Strömöi, Francesco Cantando, David Rask siinä tämän kisan keskeyttäjä tähän mennessä keltaisten lippujen alla. Mennään 33 kierrosta matkaa maaliin. Stanislav Kurtsanovski on siinä Sami Seliön ja Ahmed Alhamelin välissä ja sehän ei kovin hyvää lupaa. Pääseekö Sami muuten keltaisen lippujen aikana ohittamaan kierroksella? Tässä tapauksessa nyt en muista, miten tämä sääntö oli jo niin, että Kurtsanovski ainakin hakee tuolta sen verran leveää linjaa ulkokautta, tähän päästään Samin ohitseen, kyllä. Kyllä, eli haetaan tämän sen hetkinen tilanne, mikä oli viime edellisellä kierroksella. Aivan juuri näin, ja siinä on Pierre Lundin, kiinalaistiimin ruotsalaiskuljettaja, heti hänen takanaan. Ruotsillahan on myös FX Powerboat-veneilyssä perinteitä. Sarjassa on ruotsalaistiimi, FX Team Sweden, ja tosiaan kuljettajina Jonas Andersson siinä ja kiinalaisilla sitten Pierre Lundin. Ja Suomessa on nähty ruotsalaisvoitto niin paljon kuin se meitä kalvaakin. Kyllä. 98, Göran Karlöf. Oli katkerapala. Se on aina katkeraa, kun ruotsalainen voittaa Suomessa. Oli laji mikä tahansa. Se on juuri näet, kyllä meillä ikuinen tämä Suomi-Ruotsi vastaanotto tässäkin lajissa, mutta onneksi tällä hetkellä ollaan kyllä ruotsalaisia Samin ansiosta edellä. Tältä kaudelta suomalaisvoitto vielä puuttuu. Jonas Andersson voitti kauden avauskilpailun ja ruotsalaisvoitto siis tällä kaudella on jo nähty. Nicolò Di San Germanolla on tiukat paikat, on ollut niin tapahtumarikas kisa, että ei tässä meinaa perässä pysyä. Nicolò Di San Germano on siis se mies, joka tässä sarjassa on niin kuin Bernie Ecclestone Formula 1. Kyllä, ja on ollut tämän lajin ollut yli 20 vuotta hallinnut tämä F1 ja pyörittää sitä ympäri maailmaa, että on kyllä ihan, siinä mies joutuu myöskin matkustaa, paljon tulee matkapäiviä hänelle. Tässä tämänhetkinen kisajärjestys. Guido Cappellini, Tani Alkamsi, Ahmed Alhaneli, Sami Seliö, Pierre Lundin ja nyt lähdetään siitä, että Philippe Desertain on oikeasti siellä kuusi, koska Jay Pricella on tuo hylkäysuhka päällä. Näin me tuon poijun väärältä puolta kiertämisen tulkitsemme. Olemme tässä todistajana suoraan edessä, me on tuo poju, mikä hän kiertävää tätä. Se on juuri se sama. Siinä onko Sami tietää, että sitten mentiin. Ja toivotaan nyt niin, että nyt sitten Sami poimisi tässä saman tien Alhamelin. Se on nyt tuosta startista jälleen kiinni ja kohta lähtee keltainen lippu pois tästä varmaan tiukasta vasemmasta kurvista. Cappellini, Alkamsi. Ja nyt tulee Sami sisämutkaan ja kuittaa Alhamelin. Ja lähtö on tapahtunut. Lähtö on tapahtunut ja Sami vetää Alhamelin ohitse. Pystyykö pitämään paikkansa? Pystyy. Kyllä pystyy. Alhameli jää selvästi tuolla pitkällä kiihdytyksellä. Olipa loistava. Loistava uusinta startti maailmanmestari Sami Seliöltä. Tuonne tiukkaan vasempaan, joka on aivan tuossa varikkoa lähimpänä. Sami Seliö ottaa sellaisen ajolinjan, että Alhameli, hän joutuu väistymään. Ei pysty estämään maailmanmestarin menoa, mutta ei jää kovin kauaksi kyllä kuitenkaan. Ahdistelee perässä tosi kovasti. Ahdistaa todella kovaa, mutta Sami, pidä nyt vain ajolinjat kunnossa. Tässä tulee Cappellini, siellä jossain suihkun seassa Tani Alkamsi. Ja kyllä vene lentää hirveästi lainet yli. Kyllä hieno balanssi on Cappellini veneessä. Tässä tulee Alkamsi ja sieltä tulee Seliö. Ja Sami pääsi tuolla lähtöstartissa, lähtökiihdyksessä pääsi suoraan nappaamaan tuon Alhamelin, että se oli niinku juuri oikea taktiikka. Kyllä, kyllä. Ja kun muistetaan, mitä tapahtui muutama kierros sitten, Sami meinasi ajaa poijun väärältä puolelta, jäi noin 10 sekuntia edessä menevästä Alhamelista, niin täytyy sanoa, että mies pääsi kuin koira veräjästä. Ja siinä näyttiin hylästyksessä Jay Pricen lento, että kyllä aika rajun näköistä on tällä hetkellä meno. Jay Price on kuljettaja, josta Sami Seliö antoi luonnehdinnan ennen kauden alkua. Jos ei pääse ohi, ajaa yli. Niin kuin on nähty tänäänkin tässä, että toisen veneen kaverin päälle, kun ei päässyt ohi siitä. Ja nyt tällä hetkellä tilanne näyttää siltä, että kolmen kärkiin. Sami on pikkusen tuota kaulaa lisää Alhameliin. Ja nyt varmaan lähtee rakentamaan sitä, että yrittää tavoittaa vielä kahta kärkikaveria.
Ja ero kärkeen 5 sekuntia. Kyllä, eli siinä on vielä tehtävää, koska kapteenin vene menee tällä hetkellä, katsoo näitä kolmen kärkeen, niin ehdottomasti paras balanssi. Al-Khamsi on selkeästi lähempänä Capellinia kuin Celio Al-Khamsia, mutta täytyy sanoa, että kyllä Sami on tehnyt, nyt ollaan noin kilpailupuolessa välissä, ja kyllä hän on tehnyt miehen työn. Jos ajattelee 7. lähtöä ja vaikeuksien jälkeen, on pari keskeytystä, mutta siellä on myös, siellä on nimenomaan ajamalla tulleita ohituksia. Ja niitä on tullut siis Ahmed Al-Hamelista, Philip Schiapista ja David Traskista. 3,7 sekuntia on Al-Khamsin ja Celion ero. No muutama kierros, niin Sami pääsee varmasti kantaan. Capellini, lajin legenda, 9-kertainen maailmanmestari. 56 osakilpailuvoittoa ja nyt on haussa 57. Lahden Vesijärvellä. Ja vene liitää kyllä kauniisti, mikäli se näissä röykyissä on mahdollista. Mutta näkee, kun vene hyppää, niin silloin se hyppää tulee niin tasaisessa asennossa, se ei hyppää keula ylälle. Ja se on just se, että siinä on tämmöisiä kelin pitää oikein säädetty tuo vene. Että kun se hyppää, kun se joka tapauksessa hyppää, niin silloin se hyppää oikeassa. Ja tässä näyttää siltä. Al-Hameli on muuten tullut Celiosta niin ohi ja samoin on tullut Pierre Lundin. Lundin ja tällä hetkellä Jay Price ahdistelee Sami. Nyt on Samilla jotain teknisiä. Samilla on selkeästi teknisiä ongelmia, nimittäin vauhti hidastuu tässä aivan selostamon edessä. Ja se tulee jälleen seuraavakin mies ohi, hän on Philippe Desertain. Kun Guido Capellini ja Al-Khamsi käyvät kärkitaistelua. 1,8 sekuntia on eroa. Kyllä Al-Hameli pääsi ohitse. Myöskin Jay Price, vaikka on kilpailusta ulkona, ja myöskin tää Kiappia. Ja nyt menee siellä jo Ruotsin tiimin vene Samista ohi. Et kyllä nyt Samilla on jotain teknisiä ongelmia. Harmin paikka, juuri kun pääsimme sanomaan, että mies on tehnyt loistavaa työtä tässä kisan aikana. Niin saman tien sitten kolmannelta sieltä tullaan alaspäin. Kun kuvissa Capellinilla on edelleenkin ihan todella vetää samaa vauhtia, mutta kyllä siinä tämä Altani numerolla 5 ahdistelee koko ajan Capellinia, että kyllä heillä on ihan kova kisa, että Capellini saa tehdä täyden päivätyön, että pystyy pitämään nämä miehet takana. Al-Hameli ohittaa siinä Fabio Comparaton numeron 70 kierroksella. Seuraavaksi tulee Pierre Lundin, tulee Jay Price, tulee Philippe Desertain, tulee Jonas Andersson, tulee Schiap, missä on Celio? Hyvin ulkopuolella Sami ajaa tuolla ihan hiljaista vauhtia aivan kaikkien muiden ulkopuolella. Ja ajaa erittäin kyllä, nyt on jotain vikaa leveää linjaa. Sami Celio, joutuuko mies keskeyttämään? Korchanovski tulee ohitse, Celio tippuu kauas kärjestä. Kyllä, hän niin ajaa niin sillä, näkee, että hän niin olisi puolella kaasulla, että kyllä nyt on jotakin sit teknistä ongelmaa. Tai... Tällä hetkellä grafiikka antaa Celiolle sijoitukseksi 9. Ja se pitää kyllä paikkansa. Capellini, Al-Khamsi, Al-Hameli, Lundin. Siinä 4 kärki Celiolla. Nyt olisi mielenkiintoista tietää, mitkä ovat nämä Samin ongelmat. Tällä 1 kierroksella, sen jälkeen kun hän pääsi Al-Hamelista ohitse, niin sen jälkeen miehelle tuli selkeästi ongelmia ja hän joutui jättäytymään tuonne sijalle 9. Philippe Schiap on hänen edellään. Viimeisin ajanotto kertoo, että eroa on jo toistakymmentä sekuntia. Schiap meni juuri tästä selostamamme ohitse ja Celiota ei näy vielä missään. Voi harmin paikka. Hän menee tuolla kuvin ulkopuolella takasuoralla tuolla justiin ihan viimeisessä kurvissa. Niin eli siellä... Capellini ottaa kohta Celion kierroksella ja kiinni. Juuri Celion kiinni kuvin ulkopuolella. Celio ottaa kohta. Capellini ottaa Celion kierroksella kiinni näin. Ja just kun näkin tuolla vasemmalla puolella. Siellä menee Sami Celio valitettavasti. Valitettavasti Celion kisa taitaa olla pilalla. Se on kyllä. Tää nyt on Hän kiertää tuolta todella kaukaa. Tulee täältä pois. Celio keskeyttänee. Kyllä. Tämä on suuri pettymys. Tämä on erittäin suuri pettymys. Sami Celio joutuu keskeyttämään, kun on 23 kierrosta matkaa maaliin. Haave kotivoitosta. Näin se on. Tässä näkee kuvissa Sami keskeyttää ja ajaa varikolle. Ja kyllä näin on, että Suomen tämä, miten sitä voisi sanoa, magia, mikä täällä nyt sitten on, niin kertaakaan suomalaiset ei ole täällä voittanut eikä voita tänäkään kertana. Tämä on suuri harmitus. Ei tule suomalaisvoittoa tänä vuonna F1 Powerboatissa kotimaan kisassa. Ei muuta kuin mekaanikot tutkimaan, mikä on veneessä vikana. Seuraavaan osakilpailuun on aikaa 6 päivää.
Ja kyllä nyt tätä teknistä ongelmaa on ollut nyt jonkun verran tässä Samin veneessä, että nyt se pitäisi niin kyllä ratkaista, koska kuitenkin nämä pisteet koko ajan valuu ja M-sarja menee eteenpäin, että kyllä nyt pitäisi saada nämä vehkeet iskuun ennen Pietaria, tässä on vielä hyvin aikaa kuin niin kotona ollaan, niin pystyisi vähän tekemään testiä ennen seuraavaa kisaa. Niin, tämä kisa ei nyt tuo Samin Laariin yhtään pistettä, mikä tarkoittaa sitä, että no Jay Price nyt ei mene karkuun, koska meidän käsityksemme mukaan hänet tullaan tästä kisasta diskaamaan. Hän on edelleen tuolla radalla. Aika mielenkiintoista muuten, että miestä ei sieltä liputeta ulos, vaan hän saa jatkaa tätä kisaa. Tässä menee tässä lajissa niin, että nämä poijutuomarit, jotka sitten antaa kilpailun jälkeen raportin näille kilpailun johdolle, ja ne tekee sitten ratkaisut siinä vaiheessa ja ottaa sen sitä ulos. Selkeämpäähän se olisi, jos tuossa saman tien kisan aikana jo miehet tuolta radalta ulos liputettaisiin. Guido Capellini hallitsee suvereenisti tätä kisaa. Daniel Kamsi tulee kakkosena. Eroa viime kierroksella oli noin 2 sekuntia alhaamme, eli kolmantena. Ja nyt on 3,08 sekuntia Capellinin ja Alkamsin ero. Tässä menee Guido Capellini. Ja aika tasaista on Capellinin meno, vaikka röykkyä piisaa. Hän ajattelee selvästi niin, niin sanotun moottorin hissialalla. Ja niin kuin näkee tuossa, on ihan ajan niin keulat trimmattuna alalla, että on, siinä selvästikin hänellä on pieni kiihtyvä potkuri, että hän pystyy näin, koska jos on iso potkuri, niin silloin pitäisi ajaa keula ylällä, että vene saisi ilmaa alle. Nyt on selvästi pieni potkuri, että se kiihtyy hyvin ja pystyy niin koko ajan näiden lainikkojen yli kaasupohjassa, jonka meno on tasasta, että kaasu ei pumpata, pystyy koko ajan pitää kaasua pohjassa, niin silloin se meno on tällaista tasasta, niin kuin nyt kuvissa näkyy. Ja taktisesti ihan Guido Capellini tässä lajissa on... Sanotaan nyt suoraan nero, kun siinä meinaa lähteä sitten saman tien kun kehutaan. Meinaa Guido Capellini tehdä kantandot. Kyllä tässä aina kun kehu, niin aina tapahtuu jotain juuri tässä meidän edessämme, mutta toivotaan, että ei mitään pahempaa tapahdu, koska nyt hän hallitsee hyvin tätä tilannetta. Team Abu Dhabin miehet siis sijoilla 2 ja 3. Daniel Kamsillehan tämä olisi myös erittäin tärkeää saada onnistuminen. Hän on 2 kertaa joutunut keskeyttämään tällä kaudella, kun tässä nähdään uusintana tuota Capellinin pomputusta, ja ei siellä ollut kuin puoli potkurin lapaa vedessä. Ja tässä sanotaan näin, että jos vene osuutti on säädetty niin, että se on rimmattu kulkemaan keula ylällä, niin tässä tapauksessa silloin olisi vene lähtenyt ilman, mutta Capellinin kun hyppää, niin se kuitenkin siellä, siinä on jo alkuasetelma se, että se vene ei hyppää keula pystyssä. Niin tämä on se, mikä on Capellinin taktiikka tänään, ja se selvästi puree. Taktiikka on kunnossa, ja veneessä on hyvä balanssi. Siitähän tuo kertoo, että tuosta ei volttiin lähdetä, kun Capellini ja Korzeniowski siinä tiimikaverukset, F1 Tamoil tiimin miehet samassa kuvassa, tosin eri kierroksella, ja numero 74 on siis Capellini, ja siinä on nyt jälleen Korzeniowski tulppana Alkamsille. Kyllä, ja Korzeniowski hänet on tässä kuljettajien piirissä, tunnetaan kyllä tämmöisellä kanssa erikoisella, että saattaa yhtäkkiä sulkea ovet, sitä pitää kyllä varoa, kun hänet ohittaa. Tässä päästään kyllä hyvin ohi ton Abu Dhabin tiimin numerolla 5. Alkamsi. Nyt on Jay Price muuten mennyt Alhamelista ohitse. Tämä on erittäin mielenkiintoinen tilanne, että siellä on Jay Price, jolla on hylkäysuhka päällä. Ja hän, no toisaalta, ehkä hän luottaa siitä, että tuomarit lepsuilivat. Kyllä, ja hän luottaa siihen, että kukaan ei näe, mutta tässähän on hyvä kuitenkin taudettu ihan tuossa, niin kuin näkee TV-kuvassakin sen, että hän on väärältä puolelta ja kyllä hän tulee saamaan hylkäyksen. Hylätäänkö muuten mies kokonaan vai pistetäänkö hänelle 1 kierros lisää sitten tuloksiin? No tästä nyt en muista ihan ulkointa sääntöjä, se on jomminkummi, että sitten tuleeko se kokonaan hylkäys vai laitetaanko. Mutta joka tapauksessa, vaikka nyt ajas kuinka, niin ei kuitenkaan tuossa noiden 3 parhaan joukkoon päässä. Samihan joutui tällaisen rangaistuksen uudeksi viime kisassa Portugalissa. Hän ajoi maaliin 3. mutta hänen katsottiin osuneen poijuun ja hänelle määrättiin 1 lisäkierros noihin tuloksiin ja hänet pudotettiin sitten. Oliko siellä 7? Ja siinä kuvissa 70 Fabio Comparato joutuu myöskin ilmeisesti teknisiä ongelmia, varmaan hiljentää vauhtia. Nyt taas pääsee takaisin kiihtymään. Näitä keskityksiä tulee selvästi, kun on tämmöinen kilpailu, missä on kova laineikko. Ja tietysti vene joutuu koville, kaikki muu tekniikka veneen sisällä joutuu koville. Että kyllä nämä vaikuttaa tähän veneeseen. Ja nyt on Price mennyt myös Alkamsista ohitse. Ja... Niin, tuossa jo kirjoitettiin, että kirjoitettiin mies ulos tästä kisasta pisteiden muodossa, mutta... Niin, sillähän on vielä jäännöspisteitä kyllä, jos hän saa tuon 1 kierroksen lisärangaistuksen, niin silloin jäännöspisteelle mies varmasti osuu, kyllä. Jos maaliin pääsee. Ja tässä näkyy tuolla tämä punakeulainen vedenjuuri, joka poistuu nyt kuvasta. Hän on Jay Price numerolla 11. Daniel Kamsi on hänestä 1,39 sekuntia. Ja Price lähtee täysillä sitten tavoittelemaan
Guido Capellini ja siinä Price, numero 11. Ja siinä Al-Khamsi, kyllä vaan. Sijoilla 2 ja 3. Noin 3 sekuntia on eroa Capellinilla ja Pricella. Tämähän on sellainen, että Pricella ei ole mitään hävittävää. Ei, kyllä täytyy sanoa, että miehet ei voi ainakaan yrityksestä syyttää. Kyllä, että kyllä yrittää niin kuin loppuun saakka, tietysti mikä ihan oikea, kun ajetaan kilpaa, niin koskaan ei voi tietää ennen viimeistä kierrosta, mitä tapahtuu. Se on nähty niin monta kertaa F1-autopuolella ja myöskin venepuolella. Jay Pricella siis tosiaan rangaistusuhka päällä ja Sami Seliohan tosiaan osui erään ratatuomarin mukaan poijuun. Portugalissa hän sai siitä juuri tällaisen yhden kierroksen lisärangaistuksen. Ja Sami oli aika kärmeissään itse asiassa tuosta tilanteesta, koska ennen kisaa oltiin sovittu, että jos kisan aikana on kiistaton näyttö tästä poijuun osumisesta, niin silloin tälle kyseiselle kuljettajalle määrätään varikon läpiajon rangaistus. Ja Samin kohdalla näin ei tapahtunut. Ja Sami oli aika huonolla päällä siitä, että jos hän olisi tuon läpiajon rangaistuksen saanut, se ei olisi pilannut hänen kisansa, hän ei olisi menettänyt niin montaa sijaa lopputuloksissa ja olisi sitten mahdollisesti tämän rangaistuksen jälkeen pystynyt vielä tekemään ohituksia radalla. Kyllä, eli kyllä täytyy sanoa, että täysin ilman sinivalkoisia lasejakin, niin kyllä täytyy Sami Seliölle siitä sympatiat antaa, mutta sehän, niillähän ei pisteen pistettä saa. Guido Capellini johtaa kisaa toisena Qatar-tiimin Jay Price, Qatarin lisenssillä ajava New Orleansin mies Amerikan Yhdysvalloista. Mies johtaa FX Powerboatin MM-sarjaa. Guido Capellini noin 3 sekunnin johdossa Jay Priceen nähden. Ja kyllä Jay Price... Saimme tiedon tuolta varikolta Sami Seliöllä. Moottori alkoi pätkiä ja oli pakko tulla radalta pois. Seliö on myös epäillyt, että tuossa kun hän tuota venettään pomputteli tuossa yllä pojulla ja meinasi väärältä puoleltakin mennä, niin siinä olisi moottori haukannut vettä ja näin kisa olisi mennyt siihen. Eli tämän selityksen mukaan niin Samin kisa kuitenkin meni juuri siinä tilanteessa pilalle. Ja silloin tietysti, no nyt siinä tapauksessa, jos näin on, silloinhan se on kuljettaja oma virhe, että tällainen tapahtuu ja se on harmi, että se tapahtuu just täällä kotona sitten. Juuri näin, siinä meni Samilta erittäin hyvin alkanut kisa pilalle. Mies oli noussut 3:nneksi, oli tehnyt todella, todella upeita ohituksia radalla. Oikeastaan parhaat ohitukset oikeastaan, mitä koko kisassa on nähty. Kyllä, ja tässä on sellainen mielenkiintoinen tilanne, että kun tämä Jay Price nyt ahdistelee Capellinia. Capellini kuitenkin ajaa selvästi voitossa, on vähän parempi vahti kuin tällä Jay Pricella. Mutta koska Capellini ei tiedä tätä tilannetta, niin hänen on pakko ajaa ja kiristää vauhtia koko ajan. Eli tässä myöskin Capellini joutuu ottaa tässä tilanteessa lisää riskejä. Ja tietysti mikä ei ihan ole niin kuin fair play, voisi sanoa näin, mutta se on tämänhetkinen kilpailutilanne. Ja Capellini selvästikin kiihdyttää ja lisää vauhtiaan. Nyt sen näkee ihan silminkin tuolla, katsotaan takasuoralla kun menee, niin hän on selvästi ottanut lisää riskejä ja ottaa lisää vauhtia koko ajan, että hän ei pääse Jay Pricea ohi. Eli tällainen hieman tarpeetonkin lisäriski tästä Jay Pricesta tulee. Kyllä. Mutta no, eihän Price tässä voi Capellinin parasta ajatella tässä kisassa. Ei todella. Oma suu lähinnä. Kyllä. Jay Price todellakin ahdistaa Guido Capellinia. Ero oli viime kierroksella 2 sekuntia, kun se päivittyy tähän tulosmonitoriin. 1,19 sekuntia on Capellinin ja Pricen ero. Ja nyt muuten aurinko on mennyt selvästi pilveen. Täällä on selvästi pilvisempaa kuin kisan alkuvaiheessa. Mitäs merkitystä sillä on? No sanotaan näkyvyyteen ehkä se voi jonkun verran vaikuttaa. Täällä on tommonen, sanotaanko tommonen harmaa, jos näin voisi kuvailla, harmaa kalvo. Tää kun vesi on tommoista harmaata ja siitä on vaikeampi lukea sitä tuulta. Silloin kun on aurinkon ilma, niin se tuulen lukeminen sen veden pinnassa, se näkee mustina laikkuna ja sitä nyt on sitä vaikeampi havaita sinne, mutta kyllähän tämmöinen niin sanottu pelimiehet, jotka tätä on tehnyt ja ajaneet, niin kyllä ne pystyy sitä lukemaan sitä tuulta, mutta ehkä saattaa jonkun verran vaikuttaa. Ja nyt kun katsotaan noita lippuja tuolla ja puita, niin tämä tuulikin on ehkä aavistuksen tyytynyt, kun aurinko on mennyt pilveen. Mutta veneet toki nostattavat sen verran lainetta, että helpolla ei päästä nyt jälleen Capellini niin ottaa Priceen lisää eroa. Reilu 10 kierrosta enää matkaa maaliin. Capellini, Price, Al-Khamsi on tällä hetkellä kärkikolmikko. Al-Khamsilla 2 konerikkoa. Tämän kauden kisoissa. Sanon aina, pääseekö mies maaliin. Näin pitkälle hän ei ole muuten kertaakaan tällä kaudella vielä päässyt. Capellini ja Pricen ero 3,19 sekuntia. Sitä tuli viime kierroksella 2 sekuntia lisää, joten Guido Capellini
hän on ajamassa kohti voittoa, mutta 12 kierrosta on vielä jäljellä. Mitä tahansa voi tapahtua. Sen näytti Francesco Cantando, sen näytti Sami Seliö. Harmiksemme. Ja kyllä näin on, että niin kuin äsken tuossa todettiin, että kun Capellini tietää tämmöistä, sanotaan, okei, jos hän on ahdistettuna, niin kuin näki, hän ajoi kokeen hallitsee tilanne, että hän ei ota mitään turhia riskejä, niin hän pystyy nykäisen tuommoisen äkkiä sekunnin, kahden sekunnin lisäkaulan tämmöiseen, niin kuin tälläkin hetkellä Jay Priceen, niin kyllä sen näkee, että Capellini on niin kuin täysin hallitsee omaa tilannetta, kun siinä hän joutuu hieman vaikeuksiin jopa oman tiimikaverin kanssa. Nyt tiimikaveri taas on, Korsonovski siinä haittaamassa. No nyt hän päästää hyvin, juuri päästi hyvin siinä ohi keltaisella pojalla. Erot ovat tasoittuneet tuossa kilpailun alkuvaiheessa ensimmäisellä puoliskolla. Kärki oli todella tasainen, todella tiukassa nipussa. Ja siellä otettiin miehestä mittaa oikein tosissaan. Abu Dhabin Al-Khamsi ja Al-Hameli ahdistelivat milloin toisiaan, milloin Capelliniä. Seliö ajoi myös erittäin kovaa näitä molempia vastaan. Ja teki kyllä Al-Hamelista ennen tuota keskeytystään. Voisi sanoa, että alkukauden tyylikkäämmän ohituksen. Ja nyt ei vedetä kotiin päin. Se oli todella tyylikäs temppu. Se oli hieno. Hieno niin nähdä, nähdä tätä kilpailutilannetta. Nythän tässä ajetaan tämmöisen niin sanotusti peräkkäin. Ei katso semmoista juurikaan ohitustilannetta ehkä syntymässä. Muuta kuin näitä kierroksilla ohitettavia, niin kuin tässä nyt meidän edessä menee paljonkin niitä. Mutta itse kilpailijat näkevät käydä kärjessä, niin ei ollut tämmöistä niin kuin varsinaista kilpailua ole keskenään. Että tämä tilanne on niin rauhoittunut pikkasen. 2,22 sekuntia on ykkösen ja kakkosen ero. Ja muistetaan se, että Jay Pricelle ollaan määräämässä todennäköisesti yhden kierroksen lisärangaistus. Eli se tarkoittaisi sitä, että Al-Khamsi nousisi lopputuloksissa sijalle 2 ja Al-Hameli sijalle 3. Price olisi silloin putoamassa tuonne jäännöspisteille. 10 kierrosta matkaa maaliin ja eikö se ole näissä FX Powerboateissa sellainen, että tässä lopussahan sitten otetaan miehestä mittaa oikein tosissaan, vaikka erot olisivat mitä. Lopussa kaikki ratkeaa. Kyllä se on niin, että kun tehdään kilpailustrategia, niin se vene lasketaan siihen sen painotukset ja kaikki sen veneen säätäminen viimeiselle 20 kierrokselle. Että silloin jos on tämmöinen kilpailutilanne, että silloin siinä viimeisessä rutistuksessa se vene toimii mahdollisimman hyvin. Ja kuskin tietysti pitää kanssa sitten olla niin totta kai hereillä siinä. Kun tässä kuvissa Jay Price edelleen taas jälleen saavuttaa hieman Capelliniä. Capellini on kyllä näkee selvästi, että hänen veneensä toimii nytkin tällä hetkellä niin hyvin, että hän on kyllä laskenut tämän strategisesti ihan oikein, että sinne loppuun vene on säädetty oikein. Vanha kettu tietää, mistä narusta vetää. Hän on johtanut käytännössä koko kilpailun ajan. Kerran Tani Al-Khamsi kävi tuolla takasuoran alussa pari veneen mittaa edellä, mutta Capellini otti sitten seuraavassa mutkassa ajolinjat kohdilleen ja piti tuon ykköspaikkansa. Onko siinä sitten Capellini ja Price? Kyllä. Niin siinä voidaan sanoa, että vanhat kehäketut. Siinä on, miehet ovat lähes 50-vuotiaita kavereita. Kyllä, että siinä jos laitetaan yhteen, niin melkein 100 vuotta tulee yhteisikä. Jay Price on vasta vanhoilla päivillään tullut tähän Formula 1 Powerboatien MM-sarjaan. Miehellä on alueellisia mestaruuksia Pohjois-Amerikasta ja muun muassa Kuuban vesiltä. Ja täysillä kyllä ajetaan. Ei ole kovin montaa veneen mittaa tuossa Capellinin ja Pricen välillä. Ja tässä syntyy se ero, että silloin kun tullaan pitkiä suoria, Jay Pricella on hieman pidempi vene kuin Capellinilla. Ja kun tullaan pitkiä suoria, niin Jay Price selvästi saa tuossa takasuoralla saa Capellinin aina kiinni. Mutta sitten kun tullaan näihin tiukkoihin sikaneihin, missä tarvitaan kiihtyvyyttä, Capellinilla lyhyempi vene, hän pääsee taas siinä ottamaan sitä eroa. Että kyllä se näkee, että veneellä on merkitystä. Eikö tuolla paremmin mutkista ulos ja pitkille suorille, niin siinä se ero tulee. Capellini on selvästi kurvista lähtee, kun katsotaan tätä kauempaa, kun nähdään tuonne takasuoralle, niin siellä näkee, että se kiihtyy paljon paremmin kurvista ulos. Mutta todellakin, kun tullaan tuohon pitkälle suoralle, missä on, mikä tähän nyt Capellini juuri kurvaa Jay Pricen takana, niin näkee, että Capellini on siinä myöskin Pricella vaikeuksia. Mutta tässä suoralla Jay Pricen saa aina häntä kiinni, ja siinä just tämä veneen pituus ratkaisee, että noihin laineisiin pystyy tuollaisella pitemmällä veneellä pystyy ajaa kovempaa. Mitä tässä ollaan kehuttu tuota Guido Capellinin veneen nyt trimausta ja liitoa, niin mitä sanot tuosta Jay Pricen menosta? Se on trimmattu selvästi, kun se näkee, kun se on pidempi vene, sitä pitää ajakin vähän korkeammalla, keula korkeammalla. Ja hän tietysti okei, niin kuin veneeseen hän ajaa ihan oikein, mutta toki niin kuin sanottu, se on silloin vaara alttiimpi lähtemään, jos tulee tuollainen tuulenpuuska hypyssä alle, niin se on vaara alttiimpi lähtemään ympäri. Eli onko Pricen vene siis laitettu tuohon miehen ajotyyliin mukaan, eli kun on raju,
raju ajotyyli, niin silloin venekin pitää olla rajuissa säädöissä. Kyllä, kyllä. Hän on tehnyt tuon niin oman ajotapansa mukaisesti säätänyt veneen. Ja näinhän se pitää ollakin, että se säädetään sille, mikä, miten se itse tuntuu parhaimmalta ja miten se itse pystyy hallitsemaan sitä parhaiten. Mutta taas kapelini, kun se pystyy tekemään muuttaa näitä tyylejä ja tilanteen mukaan pystyy muuttaa sääntöjä, koska hän on niin kokenut kettu, että hän tietää, että okei, tällä kertaa vene pitää säätää näin ja se on paras ajaa. Pitkään takasuoraa tullaan jälleen. Guido Capellini vetää joukkoa. Kuusi kierrosta on aivan hetken kuluttua matkaa maaliin. Ja Capellini ajaa kärkipaikalla toisena Jay Price, kolmantena Daniel Kamsi. Ja nyt on muuten Kamsi ottanut sitten Pricea kiinni. Eli tässä käydään palkintopallisijoista totinen taistelu. Ja nyt näyttää juuri siltä, että kyllä Kamsi pääsee Pricen tuntumaan. Ja siinä syntyy vielä loppuun hyvä kisa. Noin 1,3 sekuntia on Pricen ja Al-Kamsin välinen ero. Al-Hameli on sitten jo yli 10 sekuntia tallikaveristaan jääneenä. Eli kyllä tässä vielä palkintopallipaikoista käydään kuvataistelu. Tuossa muutama kierros sitten tilanne oli jo rauhoittumassa sellaiseksi, että erot venähtivät tuossa kärjessäkin. Mutta Capellini ei ole pystynyt tuota suurempaa eroa sitten pitämään. Ja tässä nähdään hyvin. Muutaman sekunnin sisällä ollaan, mutta kaikki ajolinjat ovat aivan toisistaan poikkeavia. Al-Kamsi ajautui ihan syyttä tuonne liian kauas, koska hän menettää sinne heti sekunnin tuolla takasuoralla. Että siinä teki pienen ajovirheen, koska oli jo noin lähellä, mutta se tietysti johtuu tästä tuulesta. Vasten tuulta on vaikea kääntää, saada sitä venettä alas kääntymään niin oikeaan suuntaan. Äsken oli tuo Pricen ja Al-Kamsin kierros sitten ollut ero ruudussa. Nyt sitä eroa jälleen noin 2,7 sekuntia, eli kyllä siellä heti tuolla takasuoralla. Price pystyi Al-Kamsia jättämään. Guido Capellini, 9-kertainen maailmanmestari. Tuleeko tänään uran 57. F1 Powerboat MM-osakilpailun voitto Jay Pricelle on siinä hakusessa toinen. Tai olisi toinen voitto, jos lisäkierrosta ei olisi tulossa. Ja kyllä tässä näkee Capellinin vene, se on niin ihan todellakin se ajan niin sanotusti, ja keltainen lippu jostain syystä. Onko jälleen tullut keskeytys? Turvavene ainakin tuolla keskellä rataa on ajamassa tuonne aivan kauimmaiseen käännökseen. Kyllä joku vetänyt ympäri selvästi, kun ne menee molemmat turvaveneet. Mä katson täältä nyt kilpailun ulkopuolelta. Siinä on yksi vene, mistä on pontunut. Dani Al-Kamsi! Siinä on vene, se on vene. Dani Al-Kamsi! Onko hän pyörättynyt ympäri vai koska hän on uppoamistilanteessa? Kolmannelta sieltä Dani Al-Kamsi keskeyttää. Kolmas keskeytys tänä vuonna. Kerran hän on keskeyttänyt johtopaikalta. Se tapahtui Katarin Dohassa. Portugalissa hän oli aivan tuossa kärkikolmikon tuntumassa. Ensimmäisellä kierroksella tuli silloin keskeytys. Ja nyt 4 kierrosta ennen maalia. Kolmannelta sieltä Dani Al-Kamsi keskeyttää. Vene on niin upoksissa, että jotain ongelmaa veneen kanssa on pakko olla. On kyllä tässä, siis joko se on pyörähtänyt ympäri, tai sitten kuvan ulkopuolelta ei kukaan meistä ei nähnyt sitä, mutta joko se on pyörähtänyt ympäri, tai sitten yksinkertaisesti siinä on niin toi noista veneen laineiden kovuudesta ja rynkytyksestä sitten on tullut reikäpohja. Mutta siellä, kun takakate oli irti, niin se tarkoittaisi silloin sitä, että kyllä se on silloin pyörähtänyt irti, koska muutenhan tuo takakate tuosta veneistä ei olisi irti. Aivan, eihän moottoririkkoseltaan katetta irrota. Ei, eikä tuommoinen laineikko tuosta, jos vaikka tuossa reikäpohja, niin sitä katetta irrota. Eli kyllä hän on pyörätty jollakin tavalla ympäri. Daniel Kamsi vielä viidentenä näissä sijoitustaulukoissa, mutta tämähän menee aivan täysin uusiksi. Tämä tilanne, eli nyt kolmannella tiellä on tässä tilanteessa nousi silloin Al-Hameliko. Al-Hameli nousee kyllä kolmanneksi, mutta sitten kun Price lähtee siitä jälleen juuri näin kierrosrangaistuksella pois, niin silloin, jos näin tultaisiin maaliin, niin palkintopalli olisi Guido Capellini, Ahmad Al-Hameli, Pierre Lundin. No se olisi taas sitten meidän Suomen-Ruotsi-otteluun niin kuin taas paha isku takana. Olisipa mukavaa taas nähdä ruotsalainen palkintopallilla. Kyllä todellakin, ja kotikilpailussa. Juuri näin. Ruotsi ei meitä suomalaisia juuri tässä moottoriurheilussa ole päässyt oikeastaan sitten Björn Wallegårdin ja Stig Blomqvistin ralliaikojen jälkeen pistämään päihin. Mutta F1 Powerboatissa Ruotsi
näyttää meille suomalaisille pitkään enää. Kyllä, ja neljäntä kertaa kun ollaan... Moottoriurheilu ihmisten mieleen, että baseballin perässä ei ajeta maaliin saakka, vaan taistellaan täysillä. Mies miestä vastaan myös nämä loppukierrokset. Lundin ahdistelee Alhamelia täysillä. Ja mitä tekee Jay Price? Hän on siinä Alhamelin edessä ja Alhameli on hyvässä, oli hyvässä ajolinjassa siinä. Ja tässä kilpailun johtaja Porvoa Moottoriurheilun kaverit näytti, että laskekaa, tiimimanagerit laskekaa kierroksia alaspäin, eli vauhtia ei pidetä, koska hän ei ollut nostanut vielä vihreitä lippua ylös. Viimeisellä kierroksella ollaan. Guido Cappellini vetää joukkoa. Uran 57. F1 Powerboat-osakilpailun voitto on tulossa. Jay Price tällä hetkellä kakkosena, mutta Ahmad Alhameli ahdistaa tiukasti. Vielä mennään viimeistä kertaa tuonne pitkälle takasuoralle ja Cappellini vetää siellä. Heti mutkasta tultaessa kovaa, mutta Price ahdistaa todella kovaa. Nyt täytyy hieman kysyä, että mikä on Jay Pricein tässä tarkoitus keltainen, tässä. Keltainen lippu ylällä, että kisa ei ole lähtenyt käyntiin. Niin jos sanotaan, ainakin ruudussa katsoo grafiikkaa, niin kisa ei ole lähtenyt käyntiin vielä ollenkaan. Eli ohittaminen ei ole sallittua. Kyllä. Mitä tekee Jay Price? Mies vähät välittää säännöistä, niinkö? Kyllä tämä näyttää tilanne siltä, että kuitenkin ajetaan vaan keltainen lippu ruudussa ylällä. Cappellini tulee maalisuoralle. Jay Price tulee kakkosena maaliin, mutta häntä tullaan varmasti pudottamaan yhdellä kierroksella. Tuloksissa Guido Cappellini, ruutulippu liehuu, Guido Cappellini voittaa 20 M-pistettä ja Suomen osakilpailun voitto. Suomi oli muuten maa, jossa Guido Cappellini ei ollut aikaisemmin voittanut. Suomen voittajathan olivat Göran Karlöf, Philippe Desertin ja Francesco Cantando, nyt voittajaksi myös Guido Cappellini. No tästä varmaan sitten Cappellini ottaa sen uuden nousun. Guido Cappellini ottaa voitollaan 20 M-pistettä. Lähdetään siitä, että Ahmad Alhameli tulee toiseksi, hänelle siis 15 pinnaa. Vierlundin kolmanneksi 12 pistettä. Sami Seliö, keskeytys kierroksella. Silloin kun 24 kierrosta oli, eli noin oliko kierros 21? Kyllä, jos näin 5 kierrosta on kisaa, niin silloin se on. Kyllä vaan, kyllä vaan. Guido Cappellini, numero 74, lajin elävä legenda. Tästäkö lähtee Guido uuteen nousuun? Hän voittaa Lahden F1 Powerboat-osakilpailun. Se oli Sami Seljon tavoitteena, mutta Sami joutui valitettavasti tekniikkaongelmien uhriksi. Toivon mukaan tämä tapahtuma on täällä Lahdessa myöskin ensi vuonna, että sitten olisi meillä taas jälleen mahdollisuus jännittää Samin puolesta. Guido Cappellini siis kisan voittaja ja nyt menemme kuuntelemaan Sami Seljon kommentit. Hän on siellä Inka Korhosen piinapenkissä. Näin siinä vaan sitten kävi, että Lahdesta muodostui Guido Cappellinin juhlat ja me tietenkin odotimme Sami Seljon juhlia. Sami, pettymys on varmasti vieläkin aika kova. No on tietysti, että mikä se olisi ollut hienompaa kuin nousta palkintopallin täällä ja jopa voittaa tämä kisa. Kaikki mahdollisuudet oli, että kolmantena sijalta keskeytin käytännössä ja kalusto toimi hienosti ja muuta, mutta tekninen murhe taas moottoriin ja kahteen vuoteen ensimmäinen tekninen keskeytys nyt, että kyllä vähän harmittaa. Niin, olet yksi sarjan varmimpia kuskeja, mutta ensi viikonloppuna Pietarin upeassa Nevajoen iltakisassa kaikki on mahdollista jälleen kääntää ympäri. On joo, että mikä sillä tämä moottoriurheilu on moottoriurheilu ja tekniikkamurheet silloin tällöin tulee, että eihän tästä muuta voi kuin päätä ylös, että itse teki hyvää työtä ja eikä hirveästi virheitä eikä muuta ja kalusto on ehjänä, niin ei muuta kuin koneet kuntoon ja taas lähdetään Pietari taistelemaan. Selvä, se on miehen puhetta. Näin siis ensi viikonloppuna F1 Powerboatit Pietarissa, upea iltakisa ja tietenkin me Maxilla sen näytämme. Nyt iltapäivä Maxilla jatkuu EM Rallycrossin parissa Itävallasta. Sami Seljo rantautui yli 20 kierrosta ennen aikojaan. Sitä ennen hän oli noussut upeilla ohituksilla 7. lähtöruudusta peräti kolmanneksi. Kotikisa ei tuonut Sami Seljölle yhtään M-pistettä. Pettymys on kuitenkin pyyhittävä pois nopeasti, sillä jo 6 päivän päästä ajetaan jälleen kilpaa, silloin Venäjällä. Tätä ei pidä jäädä murehtia. Tärkeää on, ettei oltu missään mukana kolareissa. Vene on ehjä. Koneessakin nyt tuommoiset viat yleensä pystytään hetkessä korjaamaan. Et harmi vaan, että tietysti kotikisa olisi nyt pari vuoden tauottoman keskeytysputken jälkeen, ettei ole keskeytyksiä tullut, niin nyt täällä sitten. Et kun aika, että meni jo pipariksi, niin se olisi saanut huonoa tuuri riittää, mutta tämä on moottoriurheilu. Eihän tästä muuta kuin päätä ylöspäin lähdetään taistelemaan. Voittoon ajoi paalupaikalta Guido Cappellini johdettuaan koko kisan. Incredible, because every lap is
is one very difficult situation in every corner, and also you go fast, but it's difficult decide what fast, because one like this more you possible have accident. Olosuhteet olivat hurjat, sen sai pahimmin kokea Francesco Cantando. Säällehän ei voida mitään, ja ensi vuonnakin Suomessa ajetaan, mikäli se on kansainvälisen veneurheiluliiton puheenjohtajasta kiinni. I'm very sorry about Sami Seljo, because I think he deserved more than what he got at the end, but was a fantastic show on the water. So I'm very much looking forward to have more events of this in Finland. Rallycrossin EM-sarjassa. Tämä eikä voita tänäkään kertana, tämä on suuri harmitus. Koneeseen tuli joku häiriö, rupesi pätkimään ihan älyttömästi ja se meni sammu kokonaan ja pätkiä. Ja veto lähti pois ja se käynyt ja sitten kun se tuo alkoi kaasupohjassa ja kone tilttaa ja sitten se lyö ne tehot päälle, niin se oli niin vaarallista eikä se mennyt minnekään, että mä olin vaan muiden edes sitten. Et se harmi vaan, että oli kyllä latautunut puristamaan viimeiset 10 kierrosta vielä, että nousi kolmanneksi jo ja kaikki mahdollisuudet oli ja keli rupesi löytymään ajorytmi siihen, että pari kertaa vähän lipsahti, mutta vehkeet pysyi oikein päin, että kaikki mahdollisuudet oli jopa taistella voitosta. Et kyllä kotikisa, moottoriurheilu kyseessä, niin jos joku menee pieleen, niin täällähän se menee. Et hyvä, että viime kauden päätös oli jossain muualla kuin Suomessa. Keskeyttäneitä Lahden rankat olosuhteet vaativat kovalla kädellä. 22 startanneista vain 10 ylsi ruutulipulle asti. Komeimman nousun teki aikaa on 18 ruudusta toiseksi noussut Jay Price. Vesijärven valtiana kruunattiin paalulta voittoon ajanut Guido Cappellini. Ruutulippu liehuu, Guido Cappellini voittaa.